Joo, voitais voisin ehkä Noora sulta kysyä, että onko tämä valemedia sun mielestä kuinka vakava ongelma vai onko se vaan sellainen ohimenevä tämmöinen, joka vaan jossain vaiheessa sitten menettää suosionsa ja sortuu ikään kuin siihen omaan mahdottomuuteen, vai pitäisikö se tehdä konkreettisemmin niin kuin realitin, niin tavallaan jotain sen ikään kuin vastustamiseksi tai murskaamiseksi jotain? Valemedia on sikäli siis hirveän mielenkiintoinen ilmiö. Muistan, kun mä törmäsin ensimmäistä kertaa sellaisiin ilmiselviin valemedioihin joskus vuosikaudet sitten, niin se oli aivan marginaalinen ilmiö. Ja niin kuin lähinnä suhtautuminen oli sellainen, että noin uskoo tollaseen. Ja Suomessa oli niin kourallinen ihmisiä, jotka niitä luki. Mutta se on lähtenyt hyvin nopeasti sit nousuun. Ja mä en usko, että tähän tilanteeseen on nopeita ratkaisuja. Kyse on siis mun nähdäkseni tosi isosta ongelmasta, jolla saatetaan muuttaa tätä yhteiskuntaa aika merkittävästi huonompaan suuntaan, ruokkii vihaa, väkivaltaa ja näin edelleen. Mutta mä en usko, että me voidaan esimerkiksi lähteä kieltämään valemedioita, tai mä en näe tapaa, miten se voi saada toimimaan. Et mä näen, että se oikea ratkaisu tähän ongelmaan on koulutus. Tällä hetkellähän koulutustason nousu on pysähtynyt ja PISA-tulokset heikkenee ja nuorten lukutaito on heikentynyt hyvin koulutuksessa, mistä on itse asiassa puhuttu viime päivinä hirveän paljon julkisuudessa. Ja nämä on niitä kysymyksiä, joihin meidän pitää puuttua, jos me halutaan saada ihmiset jatkossa parempia tietolähteiden luo. Mutta kyse on tosi pitkäjänteisestä ja hitaasta työstä. Ja tietysti se, että me tarjotaan myös vaihtoehtoja niille valtamedioille, joilla on monesti sellaisia oikeistolaisia biaseja ja näytetään, että myös toisenlainen uutisoituminen faktoihin nojaten ja ihmisarvoa kunnioittain on se mahdollista. Ja tietysti myös sitten ihmisten hyvinvointi on merkittävä kysymys. Ei siis, jos ihminen kokee, että tämä yhteiskunta on hyvä paikka, ja hän voi hyvin, niin ei halua mitään syytä lähteä uskomaan näitä lehtiä. Eli kyse on myös tällaisesta, voisi ehkä sanoa, että suomalaisen elämäntavan kriisit, sellaisesta yhteiskunnallisesta murroksesta, joihin nämä lehdet lähtee iskemään ja löytää sitä kasvutilaa siitä ihmisten pahoinvoinnista, toivottomuudesta ja hämmennyksestä siitä, että mitä tässä maailmassa tapahtuu ja että mitä tälle yhteiskunnalle käy. Joo, tuossa tulee hyvä. No, tämä, mitä Noora sanoit, niin olisitko ikinä uskonut, että kun puhuttiin sitä koulutuksen arvostuksesta ja muista, että meillä on ylioppilaskirjoitusten aineistona Breitbartia ilman, että siellä sanotaan, että tämä on Breitbart on siis tämmöinen todellakin niin kuin, siis valemedia ihan suoraan ja hyvin äärioikeistolainen valemedia. Se on ollut jo useampana vuonna englannin kielen kokeissa aineistona, ilman että nuorille on sanottu, että tässä on nyt tarkoitus tutkailla tätä medialukutaitoa tai mitään, vaan että se on ollut aineistona ihan samalla rivillä kuin BBC vaikka. Ja sehän, niin kuin lainaan tässä erästä Facebook-kaverina, joka on historiantutkija, sanoi, että ei voi olla vahinko, ettei tuollaista sivua löydä, ellei ole asian harrastaja. Eli siellä ylioppilastutkintolautakunnassa täytyy olla ihminen tai ihmisiä, joilla on jotain sympatiaa tätä kohtaan, tai sitten tämä on joku jättimäinen tila. Siis vahinkohan se ei voi olla vahinko, ei voi olla ylioppilastutkintolautakunnan tasoinen henkilö, joka ei tunnista Breitbartia valemediaksi. Se ei niin kuin mun näkökulmasta. Minun mielipiteeni on, että se vahinko ei ole tässä mahdollinen, että se on joko käytännön pilaa jotain kaunaa jotakuta kohtaan, tai sitten se on ihan valikoitu, että halutaan ohjata nuoria. Niin kuin tämä lautakunnan puheenjohtajakin kommentoi, että tämä on sinänsä huono, että kun nuoria kehotetaan tutustumaan edellisvuosien materiaaleihin, niin käytännössä kehotetaan nuoria menemään Breitbartin sivulle ja lukemaan sieltä niin kuin juttuja, kun he valmistautuu ylioppilaskirjoituksiin, jotka pitäisi olla niin kuin nimenomaan yleissivistystä mittaava koe. Ja sitten vielä se, että ei mitään anneta sitten, että on vaan kriittisiä. Ja ihan uskomatonta mitään sitä. Tämä on niin kuin se, miten nämä valemediat normalisoituu
Ja se on just, että kun ne iskee niin kuin jopa noin niin kuin yllättävässä paikassa ihan tähän meidän niin kuin koulutuksen ydinalueeseen, niin kyllä mun mielestä oli hämmästyttävää, miten pienellä hämmästelyllä se asia meni ohi. Mä katsoin ne kaikki uutiset siitä ja mä ajattelin, että eikö tästä mukaan nouse tämän isompaa juttua, että kaikki on vaan kuusista sata. Joo, mä huomasin, että on saman. Olen myöskin huomannut sen, mikä on minusta ollut huolestuttava piirre, mitä Noora tässä aikaisemmin korosti, on se, että näyttää valemediasta vuotaa niin kuin muuhun julkisuuteen ja julkiseen keskusteluun, poliittiseen keskusteluun käsitteitä ja termejä, jotka ikään kuin normalisoituu just, että mä olen itse seurannut hämmennyksellä, että esimerkiksi Yle kirjoittaa nykyään ihan, ja muukin niin sanottu valtamedia kirjoittaa ihan suverenisti vaan laittomasta maahanmuutosta. Vaikka kaikki vähänkään asiaa tuntevat ymmärtää, että mikä tämä termi on, mitä sen tausta on ja miten se tavallaan määrittää sen tietyn ihmisjoukon yhteiskunnasta statusta ja ties mitä. Ja näitä on tullut enemmänkin. Ja sen takia se on hirveän tavallaan tärkeää se, että mitä käsitteitä ja termiä me käytetään, kun me kirjoitetaan ja puhutaan asioista. Ehkä sellainen, että kaikki käsittelette aika semmoisia tiukkoja ja kovia poliittisia kysymyksiä eri tasoilla. Ja semmoisiakin kysymyksiä asioita herättää voimakkaita tunteita puolesta tai vastaan. Ja siinä on hyvinkin tämmöinen, voi olla niin kuin konfliktiherkkä maaperä. Niin oletteko te joutunut tämmöisen valemedian hyökkäyksen kohteeksi tai joku vihapuheen kohteeksi jostain tietystä teemasta tai kommentista johtuen? Onko teillä omakohtaisia kokemuksia siis tällaisesta? Meillä on tämän on kyllä, voin sanoa. Mä en ole näiltä valemedioilta, ainakaan tietääkseni saanut uraniskaa, mutta noin muuten kyllä. Oikeastaan aina, etenkin kun mä mun julkisen poliitikko-sivun puolelta Facebookissa kirjoitan johonkin maahanmuuttoon tai pakolaisuuteen liittyvästi, niin sieltä tulee sit porukkaa aika kiitettävästi sanomaan erittäin kauniita asioita minusta, mun poliittisista näkökannoista ja ulkonäöstä ja ties mistä. Pahimmillaan se on sellaista, että siis mä hädin tuskin ehdin poistaa niitä kommentteja, niin tulee ihan uskomattomia määriä, että se on todennäköisesti siis, että se on masinoitua, että joku joka löytää joku hänen mielestään ärsyttävän asian, mitä mä sanoin, niin käy linkittämässä sen johonkin rasistien Facebook-ryhmään tai vastaavaan ja käy sanomassa, että hei, menkääs nyt kertomaan tälle totuuksia ja mitä ikinä. Ja myös siis kasvotusten olen saanut viho-osakseni, en ihan hirveästi, mutta mulla on esimerkiksi siis tultu keskellä yötä, kun olin kävelemässä keskustassa, niin sanomaan, että hei, kävelitkö auton alle ja tällaista, mutta moneen tuttuun verrattuna on kyllä huomattava päällä. Joo, mä oon kuullut kyllä aika karmeitakin tapauksia, mitkä on sitten johtanut ihan sitten sinne raastukaan astikin, niin kuin tässä mainittiin. Ja miksi tämä sosiaalinen media tuntuu muodostavan jotenkin niin otollisen alustan tällaiselle vihapuheelle ja tämmöiselle niin kuin suoranaisille raivomyrskyille, mihin joskus törmää ja ne on ihan, missä tulee itsellekin fyysisesti huono olo. Niin mikä siinä sosiaalisessa mediassa nyt sitten, mikä se luonteessa on sellaista, että se tuntuu jotenkin siellä niin kuin saavan ainakin sen kasvoilusta ja valitettavasti ilmeisesti myös tyytyy niin kuin muuallekin yhteiskuntaan? Mä luulen, että se on se, että kun niin kuin me ollaan kuitenkin, siis ihminen on siinä mielessä kuitenkin tämmöisen niin kuin luonnollisen käytöksensä, miten sitä sanoisi, niin kuin rajoittama, että ihan tämmöinen niin kuin se, että mitenkä, jos on jollain tavalla empaattinen ihminen, niin asioiden sanominen suoraan, kun toinen on läsnä ja hänen niin kuin niiden ei-sanallisten reaktioidensa kohtaaminen on hankalampaa kuin että sitten kun netissä sä et joudu tavallaan vastakkaiseen. Että vaikka sä et kuinka tykkäisi jostain ihmisestä ja haluaisitkin sanoa sille pahasti, mutta silti mä luulen, että se, jos on jollain tavalla empaattinen, niin siellä toimii jarrana se, että jos mä sanon sille kuinka
pahasti mä haluan siitä ajatella, ja mä joudun kohtaan niin kuin sen ei-sanallisen viestin siinä sen kehossa, ja sitten tulee, ihmisille tulee niin kuin väistämättä itsellekin paha mieli. Se on ihan sama, että jos vaikka läheiselle ihmiselle sanoo tosi rumasti, vaikka olisi kuinka vihainen, niin siitä tulee aina itsellekin paha olo, niin kyllä se on vieraiden ihmisten kanssa ihan sama juttu, jos kykenee empatiaan. Ja sen takia mä luulen, että ihmiset tekee tämän tai että he menee paljon pidemmälle netissä, koska he ei joudu alitajuisesti tietävät, että eivät joudu sen elekielen kanssa tekemisiin siellä netissä. Että he niin kuin, tavallaan pystyy sanoa sen asiansa ilman, että heille tulee sitä impaktia, mikä heidän niin kuin, tulisi ihan tässä oikeassa vuorovaikutustilanteessa heihinkin kohdistuisi tavallaan, se heijastuisi, se heidän niin kuin, sanomaansa paha heijastuu takaisin heihin itseensä, kun ollaan läsnä. Ja toinen on tietysti se, että niin kuin, alkoholilla on varmaan aika monesti asiaan niin kuin, vaikutusta, että se on sellainen, että joka niin kuin, myöskin on näitä purkannut näitä pidäkkeitä. Ja sitten ihan kun ollaan tosiaan tämmöisiä sosiaalisia eläimiä, niin ihan sitten se, että kun yksi aloittaa sen tai muutamat aloittaa sen ja sitä näkee niin kuin, enemmän, niin jotenkin siitä tulee hyväksyttävämpää. Tämä kuuluu asiaa, että näin voi tehdä. Että on ihan, näin kun lähtee leviämään käytännöt, ihan mitkä tahansa käytännöt lähtee ihmisten keskuudessa leviämään. Kun joku tekee sen ensin. Siitähän tehtiin tilaa South Parkissa joskus vuonna 2000 jotain, kun he teki tilaa siitä, että kun kaikki odotti, että on telkkariohjelmassa joku kiroilee, ja kaikki odotti sitä, että nyt se kirosana tulee telkkarista, siis tässä amerikkalaisessa TV-sarjassa odottivat, että telkkariohjelmassa tulee kirosana, ja sen jälkeen se niin levisi sillä, että sitten kaikissa telkkariohjelmassa niin muka kiroiltiin ja sanottiin ihan kauheita asioita. No, musta se oli hirveän oivaltava jo silloin, että kun joku menee sen rajan yli, niin sitten tulee tavallaan se, että no nyt mennään sen rajan yli kaikki ja se vaan lähtee. Mutta silloin siinä on se, että se voidaan mennä toiseenkin suuntaan. Eli se voidaan lähteä niin kuin sillä, että sille pistetään sinne vihapuheelle stoppia ja kaikki keinoin osoitetaan, että ei tämä olekaan. Lähdetään työntämään sitä takaisin sinne rajojen taakse ilman, että niin kuin sananvapautta rajoitetaan, vaan että ihan sillä lailla, että tämä ei ole enää normaalia käytöstä, että ethän sä vaikka niin kuin ravintolassa heitä ruokaa lattialle, niin samalla lailla se, että tämä on niin kuin normaalia käytöstä, palataan siihen, että ei ketään niin kuin uhata tappamisella, se ei vaan siinä. Otetaan tosiaan yleisökommentteja ja puheenvuoroja ihan tuolta pikaa, mutta keskustellaan vielä nyt tällä porukalla hetki. Joo, siis musta tuntuu, että sosiaalisessa mediassa tulee vähän semmoinen niin kuin urheilutapahtuma niin kuin, ilmiöt, eli siis tavallaan niin paljon me saan, että tavallaan kun se, että jos mennään vaikka jonkin lähtömatsiin tai fudismatsiin, niin sitten voidaan huutaa niin kuin, vähän semmoista, mitä ei normaalisti huudettaisi juuri kenellekään muulle tai kenellekään niin missään tilanteessa, mutta se tuntuu siellä niin kuin aika normaalilta. Ja tässä siinä on itse asiassa siis aika tehokkaasti on käyttänyt siis niin kuin äärioikeisto hyväkseen sitä, että ne luo näitä niin kuin valetiloja niin Facebookiin tai muun sosiaalisiin medioihin tai sitten onkin foorumeille ja muita. Ja ne luo siis semmoisia mielikuvia, että tämä on normaalia. Eli sieltä, että jos ne spämmäät sinne niin kuin pari ihmiset pystyy spämmäämään niin vaikka 50 niin fake-tilin kautta, että luomaan tavallaan sen ilmapiirin. Ja se on itse asiassa jännä, koska se on jollakin tietyllä sivustolla kuora, mitä käytän paljon niin kuin, faktojen tarkistamiseen, niin siellä on hirveän niin kuin, hyvin pystytty pitämään se, että siellä niin kuin, ei ole siis semmoista niin kuin, vihapuhetta ja asiapitoisena ja asiassa ja vastaavaa, niin että tavallaan se, mä en tiedä kuinka paljon joutuu sitten niin kuin, siellä sitten niin kuin, poistamaan viestejä, mutta mä luulen, että se on kumminkin niin useita miljoonien käyttäjän sivusta, että kysymyksessä on siis se, että on luotu asemme ilmapiiri pitämään se. Että tavallaan tämä on niin asiallinen sivusto, missä ihmiset yrittää etsiä niin tietoa ja saada niin vastauksia kysymyksiin. Ja se on niin siinä. Ja toi itse asiassa jossain määrin, siis kun on eri konfliktialueita niin kuin seuraa, niin se on aika hyvin nimenomaan yleensä, se on niin äärioikeiston porukka, siellä on tietty agenda niin kuin aiheessa, niin kuin paikallinen tai kansan äärioikeisto, niin hyvin nopeasti pystyy valtaamaan semmoista niin avainfoorumit, avainkeskustelupaikat ja niin kuin Facebookissa niin kääntämään keskustelu niin kuin tietyissä ryhmissä niin kuin, heidän niin kuin agendansa mukaiseksi.
Ja nimenomaan se, että aika helposti huomata, milloin on feikkitilleistä kysymys, koska tota, se, että tavallaan, että jos copy-pastat viestejä, vaikka pikkusen muuttaisit niitä, niin se tavallaan, että aika, kun alkaa katsoa mitä viestejä, se muistuttaa niin liian paljon toinen toisiansa, niin sieltä ei voi olla kysymys, niin kuin, että osuu se eri ihmisiä, jotka ei olisi niin tietoisia toisistaan, tai että se on pakko olla pieni ryhmä ihmisiä, tai sitten on koordinoitu hyökkäys. Mulla tuli tuosta urheilumatsapointista mieleen se, että kun tota, varmaan suurin osa on törmännyt siihen tota, Facebookissa ihmisiä viittaneeseen ja ärsyttäneeseen terrorismin ja sukien vastaiseen ryhmään, joka siis lähti siitä, että joku rasisti halusi siis perustaa terrorismin ja suvakien vastaisen ryhmän, mutta hänelle sattui sitten pieni kirjoitusvirhe ja siitäkö sitten ihmiset riemastui. Ja sitten oli hirveän mielenkiintoista seurata. Siis se huumori ei muhun noin niin henkilökohtaisesti napannut yhtään, ja siinä oli tosi paljon kaikenlaisia ongelmia. Mutta siis se, että miten ihmiset lähti siihen mukaan. Siis porukka käytännössä riehaantui hyvin nopeasti. Ja siis siinä ryhmään rupesi tulemaan niin kommentteja, että ihmiset huomasi oikeassa elämässä katsovansa sukkia vihaisena. Mitä tämä kertoo meistä ihmisestä? Ja siis tämä kertoo nimenomaan siitä, että miksi vihapuhe on vaarallista. Mä jotenkin, ihmiset lukee jotain, niin siitä tulee totta. Ja kieli on se, että mikä luo sen maailman, niin tämä kertoo paljon. Ja nimenomaan se, että ihmiset toisinaan elää sitä kuplissa, antaa sitten semmoista kasvupohjaa tällaiselle. Joo, olen itsekin jonkin verran innokas siinä ryhmässä. Mä huomasin terrorismin ja sukkien vastainen kansanrintamaryhmä, vaan mikä tämä nyt oli tämä otsikko, että se toimii jonkinnäköisenä tällaisena varaventtiilinä meille, jotka ollaan kyllästyneitä ja innotaan tuollaista verkkoyritystä, niin päästettiin sitten vähän höyriä. Kyllä me jossain vaiheessa rupesin miettimään, että tämmöinen sarkasmi ei toimi kyllä, että kyllähän se meni välillä jo vähän niin kuin tosiaan, että kääntyi ehkä tarkoitustaan vastaan. Mutta nyt voitaisiin ottaa yleisön kommentteja, ollaan suurin piirtein puolessa päivässä, niin täältä olisi hyvä. Kiitos Liisa Täskinen-Kotkasta. Tuossa tuli mieleen, että tämmöistä henkilökohtaista vihapuhetta ja tämmöistähän on ollut ihan kaiken pitkälti ajalta ennen kuin tuli tietokoneet ja internetit. Niistä ei vaan nämä henkilöpoliitikot, julkikset on saanut kaikenlaisia vihakirjeitä, uhkauksia kotiin ja ihan silkkaa ihmispaskaa paketoituna postin kotiin kantamana. Mistä ei ole varmasti edes, se on niin noloa ja niin älytön, ettei se ole niin edes suuresti elämöitäkään. Mutta tämä tosiaan sitten nykytekniikka on antanut hyvän foorumin ja mahdollisuuden ja tehnyt niin sosiaalisesti hyväksyttävää tämmöisestä vihapuheesta ja kaiken valetiedon levittämisestä. Ja esimerkiksi toinen ehkä on tämmöinen, että road rage, tämmöinen niin kuin liikenteessä raivo. Sehän on niin kuin ennen kuulumaton tullut vielä joku aikaisemmin, mutta nyt se on niin kuin Suomenkin leviämässä suuresta maailmasta. Että tämmöinen aika niin kuin käsittämättömät ilmiöt. Tuolla, jos joku tykkää, että tuo tyyppi käyttöön jotenkin väärin tai aiemmin eteenpäin, niin tullaan sieltä vähintään kevyyn muotoon, että näytetään keskisormeen tai sitten pysäytetään ja ruvetaan hankkaamaan tai Amerikassa, kun näitä asioita on, niin ammutaan sinne ohi mennyt. Tämmöistä niin kuin aivan omallista. Joo, ja toki ei tämä vihapuhe mikään siis sosiaalisen median keksimä ole. Että voitte kuvitella, kun olette tiedonantajan nimisessä lehdessä töissä ja kommunisti, niin sitä vihapuhetta tuli kyllä ennen Facebookia ihan tarpeeksi. Mutta tämä perinteinen vihaposti on vähentynyt, se on ollut hyvä puhe ehkä tässä. Täällä oli, otetaan muutama yleisökommentti tähän ja voidaan sitten katsoa teidän kanssa, että onko huomioitavaa. Olipas hyvä. Joo, mä äsken Jussi Kuopiosta. Tästä informaatio sodankäynnistä on Suomessa sotatieteen tohtori Saara Jantunen vai Jontunen, kun se nyt olikaan kirjoittanut ihan oppikirjankin. Ja sanomalehtitietojen mukaan myös niin kuin suomalaiset johtavat valtiohallinnon päälliköt kävi opiskelemassa Yhdysvalloissa tätä informaatiosotaa ja sitten samojen lehtitietojen mukaan myös
myös sitten joku tämmöinen sodankäynti-instituutio Yhdysvalloista kävi sitten vähän alempia virkamiehiä kouluttamassa tähän suureen merkittävään tieteen alaan. Ja jos Yle-radion aamun tai illan tai uutisia ajankohtaisohjelmia katsoo tai lukee HS-median tai Alma-median tai Lennemedian uutisointeja esimerkiksi Venäjästä, niin huomaa, että ei nämä ilmeisestikään nämä kursseilla käyneet ole siellä salaa sarjakuvalehtiä lukeneet, vaan kyllä ne jotakin todella on oppineet. Mä tämän viikon keskiviikkona juttelin tuon Arto Tuomisen kanssa, joka on tehnyt näitä Venäjä-ohjelmia televisioon aika montakin, ja kysyi häneltä, että kun ei koskaan niin kuin esimerkiksi Venäjän niin kuin sotavarustelusta todellisia faktatietoja esitetään, vaan kerrotaan, kuinka Venäjä hurjasti varustautuu ja minä päivänä tahansa ryhdyssä hyökkää ja valtaa Suomea ja Natomaita ja koko Länsi-Eurooppa on hirmuisen uhan alla, että miksei koskaan kerrota, että NATO-maiden varustelumenot ja sotakalusto on hirmuisen paljon yli puolet koko maailman varustelumenoista, eli Venäjän, Kiinan, Intian, Lähi-idän, etc. koko Afrikan, Etelä-Amerikan yhteiset sotavoimat on pieni murto-osa näistä NATO-joukkoista, ja Euroopassakin eurooppalaisten maiden niin kuin Venäjän sotavoimat on niin kuin huomattavasti pienemmät kuin esimerkiksi Turkin ja Saudi-Arabian. Mä en muista, oliko tuo Kreikalla isommat vai kuin Venäjällä vai päinvastoin, mutta kutakuinkin samaa suuruusluokkaa ne oli. Eli Venäjän sotavarustelua ajettiin jokseenkin alas silloin, kun kapitalismi siellä tuli valtaan. Niin mä tältä Artolta kysyin, että voiko Yle-radion toimittajat olla, onko niille annettu valtion taholta niin kuin määräys, että mitään tosiasioita ei saa kertoa näistä asioista, vai onko ne niin todella täysin tietämättömiä tämmöisistä asioista, mistä ne tekee raportteja. Niin Arto sanoi, että hänen tietääkseen ei ole mitään valtion taholta annettu ehdotonta määräystä, vaan että ne on niin täysin tolvanoita ja tietämättömiä, mutta se on vaikea uskoa, koska kyllähän siellä joku olisi, joka joskus lukisi jotain tosiasioita tästä varusteluistakin. Kiitos. Tämä liittyy siihen tosiaan, että journalismin taso on tosiaan laskenut yleisenä tasolla, yleisesti kiinni, mikä monimutkaistaa tavallaan tämän kysymyksen niin kuin paljon mediasta entisestään, että monet itsekin hyvinä pitämäni julkaisut on ruvennut tosiaan käyttämään käsitteitä ja termejä ja viljelemään samantyyppisiä asenteita kuin mitä nämä, mitä valemedia, niin kyllä se on välillä vaikea erottaa, että onko tämä juttu nyt yle teksti vai jonkun ehkä muu. Jatketaan vielä muutamalla. Mä olisin korjannut tuon tämän nimen, että se on, ei ole Arto Tuominen, vaan Arvo Tuominen. Taitaa olla jo. Täällä oli puheenvuoron pyyntö. Mä olen Harri Kinskinen Ylikäyttä, ja tästä on kuultu aika mielenkiintoisia asioita valemedia otsikolla ja siihen liittyen lähinnä vihapuheeseen sitten paljon mennyt se puhe. Se on kaikki hirveän niin kuin hienoa, koska valemedia on aika vastenmielistä ja sen mahdollisuudet tänä päivänä on rajattomat, kun ajatellaan nettiä. Mutta mä niin kuin kaipasin tähän keskusteluun vähän sitä, että me ollaan äärivasemmiston tilaisuudessa ja keskustellaan sellaista asiasta kuin media, niin mä olisin lähestynyt pikkasen enemmän niin kuin äärivasemmiston kannalta ja ehkä myöskin niin, että olisi ehkä keskitytty enempi ihan niin kuin median alennustilaan yleensä,
koska jos me ajatellaan niin kuin sitä, että jos me ruvetaan suhtautumaan valemmediaan, niin kuin perussuomalaiset suhtautuu massatyöttömyyteen, niin se tarkoittaa sitä, että meidän fokus on silloin hukassa. Se ei tee siitä asiasta sen hyväksyttävämpää tai parempaa tai huonompaa, kuten sanoin, niin se on vastenmielinen niin kuin ilmiönä, mutta se, että meidän pitäisi niin kuin pitää se fokus siinä, että miksi, jos mä ajattelen, että mitä me esimerkiksi tarkoitetaan niin kuin valeilla, että mitä me tarkoitetaan valemedialla, niin onko se valemedia, joka esimerkiksi uutisoi Venezuelan tapahtumista tänä päivänä sillä tavalla, että kääntää sen prosessi, mikä Venezuelassa on käynyt, sen se kääntää sen niin kuin päälailleen. Toisin sanoen, kun Venezuelassa on menossa parhaimpia prosesseja demokratian kannalta tällä hetkellä, mitä mun mielestä ajatellaan niin valtiollisia tapahtumia sekasuhtaisessa maailmassa, niin Ylen ja Hesarin uutiset kertoo sen sillä tavalla, että se uutisoi ne sekasorot ja väkivaltaisuudet, jotka on CIA-masinoimia ja palkattujen ihmisten toimeenpanemia, niin silloinhan me ymmärretään tämä hyvin helposti, että semmoinen media, joka toimii näin, niin se on yhtä lailla valemedia, oli se sitten miljardibisnestä tai jotain muuta. Tässä mielessä Hesari ja Yle pääsee tällä hetkellä ihan liian helpolla. Tämä nostettiin esille, tämä militarismi, NATO ja Venäjä, joka on täysin tietoinen. Arvo Tuominen on pitkäaikainen toimittaja, mutta ja uskon, että hän ties vastauksen tuohon sun kysymykseen, joka äsken nousi esille. Eli siis se, että onhan selvä, että jos toimittajat toimii niin kuin ne tänä päivänä toimii, niin silloin se on tullut komentoja. Ja kyllähän me tiedetään se, että Bilderberg-ryhmissä istuu isojen medioiden edustajia meiltäkin, niin eihän asiaa tarvitse kahta kertaa miettiä, se on ihan selvä. Mutta se, että mikä tässä niin kuin oikeasti tässä mediakysymyksessä olisi tärkeää, se on totta kai se on selvä, että kaikki tämmöinen vihapuhe ja naisiin kohdistuva, mä itse feministinä niin koen sen erittäin vastenmieliseksi, mutta se, että meillä ei olisi suurtyöttömyyttä ilman sitä äärikapitalistista politiikkaa, siis tätä oikeistolaista, kovan oikeiston uusliberalistista agendaa. Meille jos kun me pommitetaan Lähi-itä hajalle, niin se on seurauksena seuraa pakolaisvirrat. No nyt meillä syytetään niitä ja ketkä tulee tänne, niin työttömyydestä ja kaikista mahdollisista ongelmista. Ja kaikki valemediat on syntynyt tältä pohjalta. Jos meillä olisi kohtuukäytänteet, työtä ihmisille ja osallisuutta, niin ei tällaisia olisi. Ei siinä ole mitään tarvetta. Et meidän pitäisi myöskin äärivasemmistossa silloin keskittyä tässä kysymyksessä. Koko ajan pitäisi se fokus siinä, että miksi nämä ilmiöt on ylipäätään syntynyt. Ja ne on syntynyt sen prosessin seurauksena, jota johdetaan Washingtonista, joka Brysselin kautta lankeaa tänne meihin. Tämä asia on suuressa kuvassa aika yksinkertainen. Mutta se, että kadun tasolle ja lehden tekemisen tasolle, niin tämä tietysti tuo paljon ongelmia, mutta se, että niin kuin olisi tässä niin kuin olisi säilytettävä se fokus nimenomaan, että mihinkä meidän niin kuin kannattaa äärivasemmiston puitteissa niin kuin satsata. Oli jotain muutakin, mutta nyt en muista sitä. Kiitoksia, oli erittäin. Ajantaisen ohjelmassa Yleisössä oli suurlähettilästä haastateltiin. Hän nimitti Venezuelan presidenttiä rikolliseksi. Siis suurlähettilästason mies. Kyllä. Joo. Tätä on liikkeellä todellakin valitettavasti. Otetaan vielä yksi puheenvuoro ja sitten katsotaan saadaanko me fokusta tarkennettua ehkä tuonne. Niin, sä olet pyytänyt siinä aikaa sitten. Haluaisin kysyä, että tarvittaisiin humanistisessa maailmassa feminismiä teidän mielestä? Olipas lyhyen kysymys, merkatkaa muistia. Otetaan vielä yksi puheenvuoro. Niin. Oliko sulla vielä? Joo. Me on Vesa Suominen, nyt Turingista eläkeläinen.
ehkä tämän keskustelun kannalta ihan relevantti seikka, että sitä ennen oli yhden viestinnällisen alan eli kirjastolla opettajana Oulun yliopistossa, informaatiotutkimuksen yliopiston lehtorina. Ja se tietysti on näin taustalla, josta pohtii tämmöisen, mä jollain tavalla koin hyvin ongelmalliseksi tämän koko paremmin-mediakeskustelun. Yksi syy, miksi mä koin sen ongelmalliseksi, on se, että mun tuollaisessa ajallisessa hahmotuksessa se otti tuulta Suomessa kovasti samoihin aikoihin, kun Ukrainassa tapahtui asioita. Kun syntyi se puhetapa, jossa on meidän totuus, heidän propaganda. Ja sen puhetavan kanssa pitää aina olla varovainen, varsinkin meidän, jotka väitämme, että meillä on totuus. Koska hirveän helposti meidän totuus onkin meidän propaganda. Ja toisen propagandassa voi olla jopa jotain totta. Ja tämä nyt siis, tämä ei ole ilman suuntasidonnainen juttu mitenkään. Tämä on täysin niin kuin semmoinen hyvä moraaliopetus. Yliopistomaailmassa oli äänekäs, vaikuttava, mutta ei ehkä määrällisesti kuitenkaan hallitseva sen kaltainen suuntaus, joka on karkeasti ottaen postmodernia, jossa kaikki oli pelkkää tulkintaa, merkitykset entelivät villisti sinne tänne. Ja kun veitsellä leikaten, se puhe hävisi johonkin. Oli valemedia ja ongelmaton totuus. Ja se on musta hyvin tunnollinen. Nyt uusimmassa Image-lehdessä oli itse asiassa yliopistollisen juttu, jossa hiukan käsiteltiin tätä probleemaa. Mutta se oli musta hyvin hämmentävää se suurella, niin kuin, se ongelmattoman totuuden puhe. Musta se oli ongelmallista sekin, ettei mistään totuudesta puhuttu, mutta ongelmattoman totuuden puhe, joka tuli yhtäkkiä. Sitten tästä, mä ymmärrän, että näissä asioissa tämmöiset määrälliset seikat on tavattoman tärkeitä. Sä sanoit, että valemedia on lisääntynyt huolestuttavasti viime aikoina. Ja no, meitä kun soi lähinnä Yle Ykkönen kotona, niin mä en oikein huomaa sitä, mutta enkä somenkaan ole sohvautunut. Mutta niin samahan se on tämä siis, kun puhutaan tämmöistä, mikä on vakava ja suuri asia, on siis tietynlainen tiedotuksen porollinen hegemonia. Se on nimenomaan määrällinen asia. Siis massat vaikuttavat siinä. Sinne kuuluu kaikki tämä Yle. Se yksi, mikä minua Ylellä huvittaa, on tämmöisten värittävien sanojen käyttö. Siis mun mielestä ei tarvitsisi sanoa edes Pohjois-Koreasta, että se uhittelee, jos kerran Trump uhkaa eikä uhittelee. Siis tämmöiset pienet värittävät seikat. No joo, mutta siis jos tätä näistä määrällisistä syistä, jos tämmöistä valemediasta on syytä puhua, kiinnittää huomiota ongelmaan, niin tämä tapa luonnehtia se, musta on taas ongelmallista se, että se sidotaan sitten oikeistolliseen valemediaan. Se pitäisi pystyä käsittämään niin, että se on tunnuspiirteet, jotka ei sido sitä tähän tai tuohon ajatussuuntaan. Sen sijaan ilmiön kuvauksena tämä saattaa olla ihan hyvä, mutta varsinaisena käsitteenä se ei toimi hyvin sillä tavalla. Ja kaikkiaan se pitää tässä, niin kuin mä näkisin, että semmoinen, nykyään me ajatellaan viestintää tavattomasti vaikuttamisen näkökulmasta, mutta vaikuttava viestintä ei ole itse asiassa se viestintä, joka niin kuin olisi kaikista arvokkainta. Arvokasta viestintää on se, joka tavoittelee yhteisymmärrystä. Ja musta sen tavallaan pitäisi olla, sen pitäisi olla myös vasemmiston. Vasemmiston pitää osallistua siihen keskusteluun, joka yhteiskunnassa on, niin että oletetaan, että vastapuoli puhuu, siis pääsääntöisesti vastapuoli puhuu vilpittömästi, pohditaan vilpittömästi asiaa, argumentoidaan. Tästä on Habermasin on tavattoman kaunis erittely, joka toimisi siihen. Ja mä sanon ihan loppuun sen, joka on tietysti näin tiedonantajan juhlassa vähän provokatiivinen. Musta vasemmistopuolueet ja lehdet tekisi parhaat, jos panisi rahat yhteen, tekisi yhden median, jota ei voi ohittaa. Mutta jos se olisi semmoinen sisäinen perustuslaki, että se on moniääninen. Mutta nyt on ongelma se, että meillä on monta lehteä, jotka ohitetaan. Kiitos. Hienoa puheenvuoroa ja kysymyksiä. Haluatteko vastata tähän kysymykseen, että tarvitaanko humanistisessa yhteiskunnassa feminismiä vielä erikseen? Muistaakseni Vilma viittasi tähän kysymykseen itse asiassa siinä haastattelussa, joka sinusta tehtiin pari viikkoa sitten, mutta
Mun käsittääkseni sun ajatus on, että tarvitaan. Kyllä tarvitaan. Feminismiä tarvitaan sen takia, että halutaan, tai itse haluan maailman, jossa ei tarvitsisi erikseen kenenkään etuja ajaa. Mutta niin kauan kuin siellä ei olla, niin me tarvitaan ihmisiä, joiden agendalla on tiettyjen ihmisryhmien etujen ajaminen, koska jos sanotaan vaan niin kuin hallitus nyt, että tasa-arvo on ratkaistu ja me ollaan kaikkien asialla, niin me heti nähdään, että mikä ongelma siinä on. Siinä on se ongelma, että ihmiset, joilla on valtaa ja jotka ovat etuoikeutettuja, niin he kertovat, että koska heillä ei ole mitään ongelmaa, niin nämä ongelmat on ratkaistu. Niin sen takia tarvitaan feminismiä ja toivon, että sitä ei tarvittaisi, mutta tällä hetkellä sitä tarvitaan nostamaan naiserityisiä sukupuoleen, ylipäätään sukupuoliin liittyviä asioita esille, että mikä merkitys sillä sukupuolella, mitä ihmiset olettavat sinun olevan, mikä merkitys sillä on työnhaussa, mikä merkitys sillä on opinto-ohjauksessa, mikä merkitys sillä on koulussa, päiväkodissa, perheessä, parisuhteessa, siinä kun kuljet kadulla tai sillä, että jos esimerkiksi sun sukupuolta ei pystytä tunnistamaan tai ihmiset ei oleta sun tai olettaa väärin sun sukupuolen, mikä merkitys sillä on. Ja feminismi puuttuu tähän kaikkeen, eli sukupuolien eri ilmiöihin. Me ei eletä humanistisessa yhteiskunnassa ja kysymys oli se, että tarvitaanko humanistisessa yhteiskunnassa. Ja siinä ei tarvita, koska humanistit, niiden arvomaailma lähtee siitä, että oikeasti ei, se on tarpeeton silloin. Nythän me ei eletä humanistisessa yhteiskunnassa. No. Se on varmaan näin asia, mutta niin kauan kuin siellä ei eletä, niin sitä tarvitaan. Ja mä olisin siinä, niin kuin, riippuu tietysti siitä määritelmästä, että mitä niin kuin haluaa sanoa, että mikä kellekin on se valmis yhteiskunta, niin siellä voisi tosiaan sanoa, että ei tarvita asioita, mutta että mä itse määritän sen sillä tavalla, että niin kauan kunnes maaliin päästään, niin jokainen ajaa sitä asiaa, mitä itse kokee tärkeimmäksi. Hyvä. Tällainen mielenkiintoinen pieni, ei ehkä sivujuone, mutta juone. Otetaan täältä vielä puheenvuoro. Kiitos alusteille herkullisesta tiedonantajafestivaalin aloituksesta. Mä oon J.P. Väisen, SKP:n puheenjohtaja. Määrittelen itse SKP:n radikaaliksi vasemmistolaiseksi toimijaksi. Tässä oli tärkeää se, että kaikilla on oikeus määritellä omilla käsitteillä tätä asiaa. En koe, että me olemme mikään ääriliike. Oikeisto haluaisi, että me olisimme sellainen. Hienoa, että täällä nousi tämä Venezuela esille. Mä pääsin sinne siihen solidaarisuustilaisuuteen ja tänään tämän tilaisuuden, tämän keskustelun jälkeen Lapin yliopiston tutkija Aini Linjakumpu ja Marx 21-verkoston toimittaja Lorenzo Battisti keskustelee mun kanssa radikaalin rauhan ristiriidasta. Ja siellä mä oon ladannut lisää sitä Venezuelaa, että toivottavasti voidaan keskustella siellä siitä sitten. Mutta sen mä haluan niin kun kysyä alustajilta, mitä uusia aloitteita me saataisiin vasta mediasta. Mä tapasin siellä Venezuelassa sen presidentti Maduron ja se opetti meitä siellä tilaisuudessa, että nyt pitää somettaa. Ja mä muistuttaisin täällä, että otetaan se Maduron oppinut käteen ja täällä on hashtag TAFest ja sitten toinen hashtag tiedonantaja. Kiitos muistutuksesta. Mä nimittäin unohdin mainita nämä meidän ikiumat hashtagit, eli jos harrastatte esimerkiksi Instagram-kuvaamista, niin käyttäkää tämä, mikä risuaita, TAFest tai risuaita tiedonantaja, molemmillakin saa käyttää. Sinne tulee sinne näppärästi. Otetaan yksi pieni lyhyt kommentti tästä vielä ja palataan sitten tuonne pöytään vähäksi aikaa taas. Kiitoksia. Markku Huhtala Lempäälä. Terve vaan kaikille ja terveisiä tälle tärkeälle tiedonantajafestarille Lempäälästä. Se todellakin on lyhyt kommentti. Kyse on mediasodasta, jota
käydään sekä Suomessa, maailmassa ja nimenomaan kapitalistinen maailma. Valemedia on osa ideologista taistelua, jossa vasemmisto on todella alakynnessä. Ja tämä yliopiston eläkkeelle jäänyt, en muista kuka, mutta sanoi minusta ihan oikeansuuntaisesti, että vastaus siinä olisi yksi yhteinen vasemmistolehti, jolla olisi todellakin sitä painoarvoa. Kiitoksia, tämä oli se, mitä halusin sanoa. No niin, täällä on hyviä ehdotuksia. Tässä oikeastaan JP vähän johdatteleekin meitä kohti tätä keskustelun ja ehkä jonkin tason huipennusta. Keskustelu toki jatkuu, niin täällä Verstaalla tänään kuin sitten jatkossa muun muassa tiedonantaja lehdessä, mutta tosiaan tämä kysymys tästä vasemmistolaisesta vaihtoehdosta vasta mediasta, mitä tässä on pari puhujaa miettinyt tällaista niin kuin vastaiskuasetta tai työkalua, miksi sitä haluaa kutsua. Mutta oikeastaan minua kiinnostaa se kysymys, että miksi, onko teillä näkemystä siihen, että miksi se tuntuu olevan tosiaan niin vaikeaa muodostaa sellaista niin kuin vasemmistolaista radikaalia vastavoimaa, joka pystyisi haastamaan sekä vallanpitäjät että kapitalismin, että sitten nämä tämmöiset erilaiset niin kuin ideologisista ja muista lähtökohdista kumpuavat tahot, niin kuin valemedia. Onko Ari, sinä teisit aikaisemmin puheenvuoron, haluatko kommentoida vai mitä sinulla oli mielessä? Joo, mä ajattelin ihan nopeasti tuohon, jos palaa takaisin, niin yksi tärkeä syy, minkä takia eri maista ja alueista, niin kuin Suomessa eri medioiden kautta olisi paljon juttua, olisi myös siis se, että miten, mikä niin kuin, tavallaan, kun puhutaan paljon niin kuin, miten niin kuin, täytyy sanoa, että naisten asema eri maissa on, niin se on hyvin monimutkainen kysymys. Ja tavallaan se kerran unohtuu paljon siis tavallaan monia muiden uutisten alle niin kuin, tiettyjen niin kuin, ryhmien oikeudet, jos puhutaan myös niin kuin, liittyen niin sukupuoleen ja mitä sukupuoli ei ole, kun vaikka monessa kaakkoisasemassa niitä on, voi olla enemmän kuin 3 tai 4, aika usein on lähemmäs 10. Ja myös tavallaan, että nämä keskustelut tavallaan, mitä siellä käydään, on aika hyvä tuoda myös niin kuin, tänne. Koska kysymys ei tarvitse aina välttämättä olla se, että jos puhutaan niin kaakkoisekstista maista, että on vain niin kahden tyyppisiä uutisia, että joko ne on sitten liittyy jotenkin matkailuun tai sitten ne liittyy jonnekin niin katastrofiin tai niin emme-myöttäviin asioihin, mutta esimerkiksi tavallaan se keskustelu, mitä käydään niin Taimaassa niin kuin eri sukupuolista ja niiden niin kuin oikeuksista ja miten se niin kuin käytännössä asiat niin kuin ratkaistaan siellä, niin liittyen, niin tavallaan se olisi hyvin mielenkiintoinen keskustelu, mitä niin kuin, nyt tällä hetkellä niin kuin, rikkoa Suomessa käytävään keskusteluun. Ja se on vaan vaati sen, että olisi niin kuin enemmän niin kuin toimittajat myös perehtyisi siihen niin kuin asiaan. Että on itse sitä jonkun verran kirjoittanut, mitä moni muu toimittaja Suomessa kirjoittaa niin kuin näistä asioista. Mutta että siis tavallaan, että monet asioita tarvitaan Suomessa, niin kannattaa aina muistaa, että se on niin, niin tärkeää, niin tämä on muuallakin maailmassa. Ja ennen kaikkea, kun vaikka on kysymys niin kuin, naisten asemasta. Joo, kiitos. Mites niin, tämä vasemmiston vastavoiman rakentamisen vaikeus, liittyykö se tähän, tai totta kai se liittyy siis tähän, että vasemmistolla menee poliittisestikin, jos katsoo ihan vaikka äänestysprosentteja ja tuloksia, niin aika historiallisen huonosti, puhumattakaan, että vielä vähemmän ehkä saa niin kuin mitään poliittista agendaa vietyä läpi. Niin tämä ei voi olla vaikuttamatta siis siihen, että myöskin niin kuin vasemmistolainen media, radikaali vasemmistolainen media ei niin kuin oikein ole hyvässä hapessa. Mä ehkä palauttaisin tämän juurikin siihen kieleen, mistä mä oon aiemminkin maininnut. Median kieli on oikeistolaista kieltä ja oikeistolainen kieli on uskottavaa kieltä. Se on hirveän vaikea lähteä kirjoittamaan sillä tavalla, että kuka tahansa voi siihen tekstiin luottaa, jos lähtee tuottamaan sitä tekstiä sen oikeistolaisen kielenkäytön ulkopuolelta.
koska tavallaan vaikka se, että miten mediassa kirjoitetaan, sanotaan vaikka talouteen ja työttömyyteen liittyvistä asioista, kilpailukyloikka, anteeksi, mikä, kannustinloukku, jaha. Ja näin on niinku sellaista kieltä, mitä vasemmista voi uskottavasti käyttää, eikä niitä pitäisi. Mutta se, jos me lähdetään soveltamaan siihen tilalle jotain uutta, niin sekään ei näytä hyvältä uskottavalta ja ihmiset ei myöskään ymmärrä sitä. Ja nimenomaan tässä, kun oikeistolla on se hegemoninen valta mediassa, niin sen ulkopuolelta on sit, mielestäni tämän asian suhteen sit kaikista vaikein toimia. Joo, toi on varmaan totta. Esimerkiksi tiedonantajalla monesti kritisoidaan siitä, että me käytetään niin tyhmiä sanoja kuin esimerkiksi työläinen, että miksei me puhuta palkansaajasta tai keskiluokasta, koska ne on oikeasti olemassa ja kukaan ei tänään duunari ole. Että tämä on ihan totta, että tässä tulee tämä paradoksi, että toki niin kun tulee se vaatimuksia myöskin toisenkin suuntaan, että pitäisi palata käyttämään niitä vanhoja kunnon sanoja, joita työväline 100 vuotta sitten toisteli iskulauseissaan. Tässä pitää joku tämmöinen tasapaino ehkä löytää. Tuleeko nuora sinulle esimerkiksi mieleen, kun sellainen sana tai termi tai käsite, joka olisi noussut niin kuin valtajulkisuuteen niin positiivisessa mielessä? Siis, että kun puhutaan, että miksi sä käytit näitä, annat esimerkiksi tämä kilpailukykyloikka ja kannustinloukku, tällaiset, mitkä nousu, mutta onko vastakkaisia esimerkkejä, milloin media onkin tavallaan erehtynytkin käyttämään fiksua ja hyvää termiä? Vai onko se niin harvinaista, ettei tule tilanneen mieleen? Sanoa. Jos tässä keskustelun aikana tulee mieleen, niin lupaan kyllä sanoa. Tai jos jollain muu tulee mieleen, niin kiinnostaa. Joo, Ilma. Joo, mä tässä kyllä kuulin aikaisemmin Nooran puheenvuorossa sen sanovan tosi ihan hyvän puheenvuoron lopulla sitä, että miksi valemedioilla, mä nyt palaan tähän kommenttiin, että miksi valemedioilla on se tilanne. Noora just sanoi sitä, että koska ihmiset on, heillä on epävarmuutta ja toimeentulossa on hätää, tai heillä on suoranaista hätää ja toimeentulo epävarmuutta, että se on se syy. Eli se on ihan totta, että siihen täytyy keskittyä ja sitä on tässäkin keskustelussa sivuttu, että se mille pitäisi tehdä jotain on se, että poistetaan ihmisiltä se tarve takertua hyvin, hyvin epätoivoisiin ja äärimmäisiin tulkintoihin yhteiskunnasta ja luoda sitä luottamusta siihen, että meillä pelataan tällä reiluilla säännöillä. Tällä hetkellähän näin ei ole, vaan meidän yhteiskunta menee koko ajan eriarvoistuvampaan ja epäreilumpaan suuntaan. Eli koko ajan se, mihin syntyy ja minkälaisiin rooleihin syntyy, määrittää enemmän ja enemmän sitä, mitkä mahdollisuudet on, riippumatta siitä, kuinka pätevä, ankera tai hieno yksilö on, kummattakaan sitten siitä, että jos on haasteita, niin se tuki siihen, että saa niin kuin omista haasteistaan huolimatta hyviä mahdollisuuksia, niin se todennäköisyys pienenee. Ja se on ihan totta, että tälle täytyy tehdä jotain, mutta sille ei pysty tekemään mitään ilman tiedotusta. Ja sitten mä myös pidän hyvänä ideana sitä, että pitäisi tehdä sellainen vasemmistolainen julkaisu, jolla tuotaisiin ihmisille sitä tietoa, että ei niin kuin toivottomuuteen ei kannata vajota, vaan että täytyy uskoa siihen, että meillä on muita mahdollisuuksia. Kun tämä jatkuva kiristäminen ja supistaminen ja pidemmän työpäivän tekeminen ja palveluiden siirtäminen vapaaehtoisten harteille, jotka sitten ihan siellä viimeisessä lävessä jakaa ihmisille leipää ja ottaa viimeiset kantit, jotka jää niin kotiin mukaansa, niin se, mitä pitäisi tehdä esimerkiksi, mikä on mielestäni hyvä esimerkki, on tämä velkapelko, mikä on luotu oikeistohallitusten aikana. Se on jotenkin uskomatonta, että tosiaan ei media ole tehnyt mitään sille asialle, eikä vasemmistolaisetkaan ole niin kuin saanut sitä viestiä, sitä niin kuin tärkeä, että oikeistohallitus toisensa jälkeen pelastaa Suomea sen edellisen oikeistohallituksen politiikalta ja aina tarjotaan sitä samaa, että nyt tämä velka meidät syö kohta hengiltä siitä huolimatta, että me ollaan tässä nyt velkaannuttu niin ainakin vuoden verran vaan Suomen Pankille eikä ollenkaan ulkomaille. Että meillähän niin kuin meidän valtion velkakirjat on kaikki ostanut Suomen Pankki ja se raha on luotu tyhjästä. Eli se on tämä quantitative easing, mitä,
mitä tuota käsketään tekemään, ja tästä keskustellaan tosi vähän, että tällä hetkellähän Eurooppa painaa rahaa ihan käsittämättömissä määrin, ja silti meitä pelotellaan velalla, että me siihen hukutaan. Ja nythän niin kun se on tullut jopa ongelmaksi, mä veikkaan seuraavissa vaaleissa, kun oikeistolaisella kesti tosi pitkään ajaa tämä velkapelko kansalaisiin, niin nyt kun he itse haluaisi lähteä niin vähän niin kuin hölläämään ja käyttämään sitä rahaa, niin heillä on oikeasti ongelma siinä, että kansa pelkää velkaa kuin bruttoa. Niin siitä tulee heille itselleen sen vielä ongelmassa. Mä sanon sen, että se on varmaan jo seuraavissa eduskuntavaaleissa, kun ei olekaan enää niin hullua puhua siitä, että velkaa ei tarvitse pelätä ja että sitä rahaa voidaan käyttää. Tällä hetkellä, kun me ollaan eurossa, sitä pitää ymmärtää, mitä tarkoittaa, että ollaan eurossa, pitää ymmärtää eurotaloutta ja pitää ymmärtää, että on mahdollista painaa sitä rahaa ja sijoittaa se ihmisiin tällä hetkellä. Se on mahdollista painaa rahaa ja sijoittaa se vaikka ympäristön suojeluun. Sitä ei ole mitenkään pakko tupata esimerkiksi Talvivaaraan saastuttamiseen, sitä ei ole pakko antaa tehottomina yritystukina sitä painettua rahaa, vaan se voidaan antaa ihmisille. Ja tämä on se viesti, mikä vasemmistolaisen median pitäisi viedä läpi. Ja se on valitettavasti vaan niin, että ennen kuin oikeistolle tulee tämä niiden oma velkapelko vastaan ja niiden täytyy alkaa sitä purkaa, niin se voi olla, että me ei saada sitä viestiä ensin läpi. Mutta se aika on tulossa, koska oikeistolla alkaa itse tulla pää vetävän käteen tässä velkakellossa, kun meidän talous on rakennettu sen varaan, että sen täytyy kasvaa. Ja ilman sitä rahan painamista ja velanottoa meidän talous ei kasva. Ja koska talouskasvusta suurimman hedelmän ottaa aina oikeistolaiset, niin tämä velkapelko alkaa kohta vaikuttaa heidän omaan mahdollisuutensa tehdä tiliä. Ja se on vaan valitettavasti, että tällä hetkellä vasemmiston asema on se, että meidän täytyy hyödyntää sitä niin kuin väylää, jonka oikeisto kohta luo sille, että velkaa ei tarvitse enää niin paljon pelätä. Se on pikkasen jo alkanut, siitä on ensimmäiset hiljaiset signaalit tullut, että velkapelkoa aletaan pikkuhiljaa purkaa, mutta mä veikkaan, että se tulee yllätyksenä, miten tiukassa sen velkapelko kansassa on. Suomalaiset rakastaa jostain käsittämättömästä syystä mahdollisesti meidän kulttuurisesta suuresta kertomuksesta ja liberalaisuudesta ja muista vaikuttamista johtuen. Me rakastetaan tiukkoja isiä, jotka kertoo, että nyt kun kiristetään, niin kohta kaikilla menee hyvin. Sä nähdä, miten tämä kertomuksen muuttaminen onnistuu, mutta kohta siihen ryhtyy oikeistokin ja siihen kannattaa vasemmiston valmistautua, että kohta sen velka ei tarvitse enää keksiä argumentteja siksi, että miksi velka ei pelata, kohta sen tekee oikeistomedia meidän puolesta. Tiedonantajalehden vakituinen avustaja Heikki Keto-Harjimaa teki verkkoa tällaisen laskurin nimeltä Saatava kello. Koska Heikki kimpaantui siitä, että aina kun puhutaan Suomen taseesta, niin mainitaan vain nämä velat, mutta ei otettu huomioon saatavia. Eihän se ole siis mikään talouspoliittinen ajattelu tai arkijärkikään, ei niin käsitä, että miksi pitäisi ottaa huomioon velat, koska on myöskin saatavia, ja saataviahan on huomattavasti enemmän kuin velkaa. Että siellä velkakello on edelleen, tämä saatavakello on edelleen verkossa, en nyt muista sitä osoitetta, mutta siellä tulee käydä jokainen tarkistamassa paljon, kun meillä on niin fyffeä per nenä. Ja eli tämä on niin yksi, ja tästähän tuli saatavakellosta tuli pienoinen somehitti aikoinaan, mutta kyllä se aika nopeasti sitten valitettavasti sivutettiin, että siitä kirjoitti muistaakseni tiedonantaja ja ehkä joku toinen media, mutta mihinkään. Sen isompaan julkisuuteen tai keskustelun aiheeksi ei sitä pystytty nostamaan, mutta se on edelleen mahdollista. Siellä se tikittää tilastokeskuksen taulukkoja automaattisesti laskeskelemaan. Kiitos Heikille siitä. Ihan nopea kommentti, että siis tavallaan valtamediat teki valemediat, kun se alkoi markkinoimaan tätä Sipilän niin kuin, ajatusta, että valtion velka on sama asia kuin yksityisen henkilön velka. Ja siis se, että niin kun se on aika iso häpeä, siis niin kun jos miettii Suomessa median historiaa, että näin pääsi käymään ja mitä sanottu, niin se, koska se on niin kun se, että ymmärtää, mikä ero on yksityisihmisen velalla ja isojen organisaatioiden, valtion tai suuryritysten, niin tavallaan se, että jos niin media valehtelee siitä, niin tavallaan se myös, niin kun tulee sanoa, niin tulee, että on niin tuon ongelma, mutta paljon muutakin, koska ihmiset ymmärtää niin perustavanlaatuisen asian yhteiskunnassa väärin. Ja siis rahan ylipäätään. Niin. Miten raha tulee, mistä se tulee, miten se voidaan. Ja,
Niin, ja tässä kohtaa niin meidän pitäisi olla ehdoton vasta, että ei koskaan saisi tämmöisiä tehdä, koska siis se on se, että jos niin kuin, tavallaan saa aivan totaalisen väärän kuvan niin hyvin tärkeästä asiasta, mitä niin todellisuus rakentuu meillä, niin se on niin kuin sellainen asia, mitä niin kuin oikean viiden ei pitäisi ikinä saa tehdä. Että se on, niin kuin, kuten sanottu, niin valtamedia tekee niin valemedia-tempauksen. Joo, näin on. Ja tämä liittyy ehkä siihen seikkaan, jota tuossa aluksi mainitsinkin, tämä tämmöisten yksinkertaisten selitysten hakeminen ja markkinoiminen. Vasemmistolle meillä on vähän eri tämä meidän näkökulma, koska me tiedetään, että yhteiskunta on oikeasti aika monimutkainenkin. Ja on olemassa vaikeita asioita, joita on vaikea itsekin ymmärtää, saati muille selittää. Ja kun taas oikeisto vaan näköhöydyttää menemään meillä tämmöisillä melkoisen primitiivisiin pelkoihin ja tällaisiin niin kuin liittyvillä oikaisuilla ja yksinkertaistuksilla, niin mun mielestä vasemmisto ei kuitenkaan voi ikään kuin sortua itse. Muuten me ammutaan itsemme jalkaa, jos me ruvetaan esittämään yksinkertaisia ratkaisuja niin kuin monimutkaisiin ongelmiin. Mutta otetaan vielä, tässä on pikkasen aikaa, ehkä pari puheenvuoroa ehditään vielä ottaa. Ole hyvä. Mä oon Eeva Kaukoluoto ja mua kiinnosti tuo kysymys tästä, että tarvitaanko feminismiä, mutta pontimena oli myöskin nämä puheenvuorot tässä. Eli ensinnäkin Sadarille kiitos tästä näkökulmasta, tästä feminismistä, että meidän pitäisi tuntea maailma paljon laajemmin. Ja tämä liittyy myöskin Markon äskeiseen puheenvuoroon. Eli tämä analyysi siitä, että missä maailma makaa ja että se ei jäisi eurosentriseksi ja tämä feminismin keskustelu jonkinlaiseksi niin tämmöiseksi pintavahdoksi. Tähän sanoisin nyt ajateltuna, että pitäisi tämänkin käsite tämä feminismin yhteiskunnallistaa ja monipuolistaa tieteellistä, jos voi sanoa näin. Että, no, Suomesta voisi todeta nyt sitten, kun ollaan mediaseminaarissa, että esimerkiksi työkäsite. Me puhutaan kukaan, mikään puolueen edustaja ei ole televisiossa, mitä on seurannut, mitä on lehtiä lukenut. Ja sanallakaan sanonut, kun puhutaan työpaikkojen lisäämisestä, että miksi julkisen sektorin, kuntien ja valtion työpaikkaa, niitä vähennetään, että se olisi työpaikka. Esimerkiksi kunnassa vaikka nyt täällä Tampereen. Eli siis, ja kun ne on naisten työpaikkoja tähän, nyt tämä yhteys tähän, yli 400 000 naista, eli joka kolmas Suomessa palkansaaja, se on oma käsitteensä palkansaaja, niin on nainen, on kunnallisella ja julkisella sektorilla. Ja tämä on valtava kysymys, joka sivuutetaan, ja tämä on mitä suurimmassa määrin sitä minun mielestä valemediaa, eli jos unohdetaan siis asioiden niin kuin todellinen laita, ja sitten puhutaan vaan sitä yleistä politikointia. Ja sitten mä ihan tähän niin kuin yleisesti tästä mieluummin käyttäisin käsitettä feministisen politiikan näkökulma. Eli jossa on siis kaikki ihmiset mukana. Ja feministisen politiikan näkökulma tarkoittaa perus- ja ihmisoikeuksien toteuttamista kaikille. Kyllä silloin siinä sotakone pitäisi panna nurin ja ympäristö saada kuntoon ja että olisi tulevaisuus niille lapsille, joita me paraikaa teemme täälläkin, on pieniä lapsia mukana. Minä olen isoäiti itse ja voidaan pientä lasta myöskin, lapsen lasta jonkin verran. Niin sitten vielä tämän tunnusnäkökulmasta, tämän historiallisen perspektiivin unohtaminen tässä kaikessa keskustelussa. Kannatan näitä näkemyksiä, että pitäisi saada yhteinen vasemmistolaisten kriittisten niin kuin tahojen medialiikkeelle. Mutta tämä nyt olkoon tämmöinen kiteytymä, joka voi tuntua vähän yliampumalta, mutta että jos meillä on ollut 200 vuotta, vai miten siitä nyt tulisikaan, Ranskan vallankumouksen vapaus, veljeys, tasa-arvo, se iso slogan, ja eurocentrinen vielä. Ja me sitä olemme viemässä, taikka meidän patriarkaatti on viemässä sitten niin kuin muihin maihin aseineen. Niin me voitaisiin niin kuin kääntää sitä keskustelussa tätä näkökulmaa, vapaus, oikeus, ihmisyys. Ja silloin siinä on kaikki mukana. Siinä on feminismit, siinä on eri ihmiset, eri väliset, koko pallo ja myöskin luonto. Kiitos. Kiitos tästä puheenvuorosta. Tämä päästiin taas käsitteitä ja sanojen tasolle. Ja kuten tässä on todettu, niin niillä on todellakin suuri merkitys. Mutta otetaan tuolta vielä puheenvuoro. Olisi hyvä.
olen eläkkeellä oleva entinen opettaja, työväenluokan opettaja. Sitten tämä työväenluokan opettaja tulee siitä, että mä oon vähävaraisia lapsia opettanut ja niin edespäin. Tässä työväenliikkeessä ja tässä niin kuin aivan kamalassa äärivasemmistolaisessa liikkeessä, niin kommariliikkeessä, niin mä oon ollut jo pennusta asti, että tässä ei ole niin kuin mitään muutosta siinä mielessä tapahtunut. Mutta se, että mä oon todella äärimmäisellä mielenkiinnolla kuunnellut näitä monipuolisia puheenvuoroja, etenkin sitä, että täällä on haettu tämmöistä laajempaa yhteistä säveltä tai mediaanista niin kuin pohjakenttää. Ja mun mielestä se on nimenomaan se oikea tie. Miten siihen sitten lisää säilyttää tämän Markon peräänkuuluttaman kriittisyyden. Et sellaista kriittisyyttä, joka ei sitten hajoittaisi tätä yhteistä kenttää, mediakenttää, koska mä luulen, että sellainen positiivinen visio, koska meillä, jotka olemme täälläkään, ei hirveän nuoria ihmisiä, että ollaan taisteltu sen positiivisen vision ja ollaan nähty sitä positiivista vaihetta tässä Suomen historiassa ja työelämän historiassa. Niin meidän täytyy nostaa vaan se lippusalkoon siitä ja sitten formuloida se kriittinen aspekti jotenkin sinne tosi fiksusti. Mä oon iloinen teistä feministisistä keskustelijoista täällä, että todella tervettä feminismiä on kuunnellut. Sitäkin on niin laidasta laitetaan, tai siis sanotaan, että on kaiken näköinen feminismi ja kriittinen keskustelu on tervettä, mutta se, että se on ollut tämmöistä sosiaalisesti laaja-alaista ja syvää. Tämä on niin mun mielestä vanhan työväenliikkeen, ihan riippumatta rajoista, niin työväenliikkeen rajoista, niin se on se syvä viisaus. Mun mielestä tiekkarijengille, niin meillä on mahdollisuus just tässä. Kiitos. Kiitos taas hyvästä puheenvuorosta. Tässä on 15 minuuttia vielä aikaa, ennen kuin meidän täytyy poistua, niin tässä on pari puheenvuoroa nyt vielä ehkä ottaa, kun hän oli jo pitkin. Joona Päivä, nyt vaan kun on tästä kielestä, joka tuottaa todellisuutta ollut puhetta, niin kyllähän se on siis se on varteenotettava asia. Kieli tuottaa varteenotettavia seikkoja meidän yhteiskunnallisen todellisuuteen, mutta ei se ehkä ihan niin hirveän kohtalokas juttu, että kieli on siitä kummallinen otus, että kielellä me voimme puhua melkeinpä mistä vaan, jopa kielestäkin. Ja silloin me voimme puhua myös siitä kielestä, joka tuottaa niitä totuuksia. Semmoinen pieni esimerkki. Yksi näitä vasemmalla kirosanaksi koettuja tai porvarin sanaksi koettuja sanoja on ollut tuo kestävyysvaje. Meillä Oulussa me pyöritettiin semmoista kansalaisten talousfoorumia puolentoisinaan vuotta, mutta sitten loppurahoitukset oli KSN kautta. Ja me otettiin kerran käsiteltäväksi, me pohdittiin tätä, niin mä siinä halusin sitä sanoa näille muutamalle, joiden kanssa järjestettiin, että vasemmisto, joka ei suostu ottaa harkittavaksi, onko jossain enemmän oikealta päin tulevassa puheenparissa jotain totta, niin se ei suostu keskustelemaan eikä se pärjää. Ja joka tapauksessa meidän väestön ikärakenne muuttuu. Sitä on hirveän vaikea kieltää.
kyllä siihen asiaan pitää jollain tavalla puhua ja puuttua. Ja niin me puhuttiin sitten kestävyysvaiheesta. Meillä oli siellä sellainen tyyli, että piti olla aina vähän niin kuin oikealta ja vasemmalta, kun ne pystyy keskenään keskustelemaan. Ja opimme paljon asiasta, joten muistat, ketkä on kiandertaisilla silloin. Mutta niin mutta siis tämä justiinsa, että tietysti se, joka ottaa tehtäväkseen puhua sekä kielestä, jolla puhutaan, että itse asiasta joutuu niin kuin isomman taakan eteen kuin porvari, mutta eikä se nyt ole sentään mikään yllätys, joutuu isomman taakan eteen. Kiitos tästä. Joo, meillä on aika loppu, mutta annetaan nyt vielä pari puheenvuoroa ja sitten ehkä jotain loppuyhteenvetoa tässä saadaan aikaiseksi. Keskusteluhan jatkuu toki nyt sitten tässäkin tilassa 13.30 ja muissakin foorumeilla, että vaikka nyt ei välttämättä mikkiä saa kouraan, niin jatketaan keskustelua sitten myöhemmin. Joo, Annu Ketoharju tuolta Susirajalta vaan. Tässä on yhteisestä julkaisusta puhuttu, niin meillähän on tänä päivänä Suomessa yksi vasemmistolainen yhteinen julkaisu, Kulttuurivihkot. Ja eilisen päivänä se tuli postista ja kerkisin sitä vähän illalla silmäillä ja se oli päätoimittaja Kroon heittänyt pääkirjoituksessaan tämmöisen sloganin kuin ei nationalismia vaan kansanvalta. Bussissa tullessa pikkuparlamentissa kyllä oli vähän semmoista kriittistä arviointia tämän suhteen, mutta minusta sitä kumminkin kannattaisi pohtia, että löytyisikö siitä semmoinen yhdistävä tekijä vasemmistolaisille, jota voisi sitten konkretisoida eri kamppailuihin. Kiitoksia. Kiitos. Hienoa, että joku mainitsi Kulttuurivihkot. Itsekin olin siinä muutaman vuoden toimitussihteerinä tuossa taannoin. Ja otetaan sinun viimeinen puheenvuoro. Tehdään sitten semmoinen nopea pieni loppukaneetti vielä tuon paneelimme kanssa. Ole hyvä. Niin, päivä on vaan Reine Lindeman ja tosi hienoa, että olette tänne Tampereelle tulleet. Ja tähän oikeastaan minulla olisi tähän ihan lyhkäisesti tähän vaihtoehto, vasemmistolainen vaihtoehto tälle valtamedialle. Osuuteen ja voisi vaikka jatkaa tästä kansanvalta-teemasta, mikä tässä äskeisessä puheenvuorossa tuli esille, että olisiko syytä kuitenkin niin kuin miettiä sitä, että pitäisikö palata näihin perusasioihin, ihan peruskysymyksiin. Ja kaikki ovat tärkeitä, niin sovettaminen kuin joistain sanoista, esimerkiksi työläinen sanoista, voidaan keskustella pitkään tänä päivänä, mutta kuitenkin se on kaikista tärkeintä, että kuinka ihmiset tavoitetaan ja mikä on ihmisten tilanne yhteiskunnassa, mikä se on tällä hetkellä Suomessa, Euroopassa ja kautta maailman. Ja tullaan niihin peruskysymyksiin, että riittääkö esimerkiksi sovettaminen kaikille. Ja minä olen sitä mieltä, että ei tosiaankaan riitä. Ja on palattava perusasioihin, on saavutettava ihmisten luottamus, myöskin nimenomaan vasemmiston. Ja oikeastaan pitää kysyä, miksi se on menetetty. Ja siihen hakea vastaus. Ja tärkeää on silloin, että mikä se vastaus, vasemmistolainen vastaus on. Ja kuinka se saavuttaa sitten ihmiset. Kaikki ihmiset, ei yksin ne, jotka on tällä hetkellä somessa. Ja minusta pitäisi kun asettaa kaikista tärkeimmäksi tavoitteeksi joukkotyön, poliittisen joukkotyön ja kansalaisten aktivoimisen. Ja meillä on todella hienoja esimerkkejä ihan viime päiviltä.
kuinka ollaan vastattu siihen Espanjassa, että poliisiväkivaltaan ja demokratiaan. Ja myöskin Ranskassa, miten ihmiset ovat vastanneet siihen, kuinka siellä kohdellaan ihmisiä. Eli vasemmistolainen vastaus pitäisi olla se joukkotyö ja kansanliikkeet ja luottamus ihmisiin. Aika hieno puheenvuoro. Tämäkin sopii tähän loppuun. Tulee mieleen tietysti Bertolt Brecht ja opin perusasiat tyyppinen. Back to basics, takaisin juurille tai perusteisiin, radikaaliin ytimeen. Siinä on kai yksi tällainen mahdollinen ohje tälle vasemmistolaisen vaihtoehtomediakentän muodostamiselle. Mutta hyvät toverit, nyt kello tulee pikkuhiljaa 13, eli nyt jos panelistit haluaa nopeasti vielä mitä täältä nyt kannattaa viedä sinne Turulle ja Torelle ja siihen joukkotyöhön, mitä tässä korostettiin, niin mitä terveisiä, mitä viemisiä te täältä veisitte tuonne maailmaan festivaalin jälkeen? Haluanko Ari aloittaa? Ihan nopea kierros. No voisi sanoa, kun on freelancerina varmaan, jos miettii niin kuin vasemmistolaiserityksestä, mitä se lasketaan niin medioita, niin on varmaan parinkymmenen kirjoittanut, niin jos Suomesta kautta maailmalta katsoo sellaiset mediat pois, niin se on se merkki, että sitten ollaan niin lopun äärellä. Eli se on elintärkeä niin kuin toimivalle yhteiskunnalle, että on toimivia kriittisiä medioita. Joo, omasta puolestani haluan sanoa, että mä en ollut blogisti ennen kuin musta tuli blogisti. Eli siihen voi ryhtyä, kyllä vaan kella on sanottavaa. Jos ei osaa käyttää nettiä, voi pyytää apua tai kirjoittaa käsiä ja joku muu siirtää ne nettiin. Jos teillä on sanottavaa, laittakaa ne tuonne kiertämään. Mä itse olen ollut nyt mukana tässä, jos nyt saa ihan lyhyen mainoksen käyttää, liittyy lakialoitteeseen, ei myytävänä. Kaikki te, jotka on, joilla on noin nettipankkitunnukset, käykää allekirjoittamassa, ei myytävänä kansalaisaloite, jossa yritetään poistaa vammaisten henkilöiden välittömät pitkään tarvitsevat avut pois kilpailutuksesta, eli että vammaiset henkilöt ei joudu muuttaa vasten tahtoonsa sinne paikkaan, mikä kilpailutuksen on voittanut. Käykää tekemässä, ei myytävänä on se osoite, mistä se löytyy netistä. Käykää tekemässä, kiitos. Niin, tämä on esimerkkinä siitä, että kun siihen hommaan lähdettiin, saatiin ensin 3000 nimeä ja sen jälkeen koko kesä vedettiin niin, että oli maks 5000. Ja sitten se breikkasi. Ja se breikkasi sen takia, että monessa eri kanavassa Pertti Kurikan nimipäivät teki sitä videon. Mä olin itse tuutannut sitä meidän työpaikalla oltiin sitä tuutattu ulos ja ihmiset oli niin kuin sitä jakanut. Ihmisten täytyy törmätä monta kertaa siihen samaan asiaan eri ihmisen sanomana ennen kuin ne siihen tarttuu. Sen takia kaikki, jotka kokee, että teillä on sanottavaa, ryhtykää kirjoittamaan näistä asioista. Kertokaa, keitä te olette, mistä te tuutte ja miksi te näistä asioista kirjoitatte. Ja pistäkää itsenne peliin. Mä oon puhunut omasta työttömyydestäni sen takia, että ihmiset kokisivat niin kuin samastuisi ja tajuaisi, että kun toi tyyppi voi olla tuota mieltä, niin mäkin voisin ehkä olla tuota mieltä. Ja menkää yllättäviinkin paikkoihin. Mä menin tähän M-blogiin, vaikka muut kirjoittajat on enemmän pääkaupunkiseudun vihreitä, just sen takia, että siellä on niitä ihmisiä, joita periaatteessa nämä kysymykset kiinnostaa, mutta heillä ei ollut niin kuin ihan just tätä samaa näkökulmaa siinä vielä. Menkää väkisin sellaisiin paikkoihin, mihin te ette ihan täysin sovi, ja puhukaa näistä asioista siellä kuulijaryhmille, jotka ei ole tässä salissa. Ja ryhtykää kirjoittamaan, koska mitä useampi ääni, niin sitä todennäköisemmin siihen ihmiset tarttuu. Jos me ei mennä tuonne puhumaan, niin ei sitä meidän viestiäkään kukaan kuule. Rahoitus on kiva asia, mutta kuka tahansa voi lähteä tekemään. Kirjoittakaa yleisön osastolle, jos tykkäätte paperilehdistä, kirjoittakaa kansanedustajille. Mitä tahansa, että yleistyy se ajatus, että näin ajattelevia kuin mitä me ollaan vasemmistolaisia. Meitä on paljon ja meitä tulee lisää vaan sillä, että me kutsutaan muita mukaan. Kiitos. Mitäs minulla?
Filmoitus vähän sanoi sen, mitä mun piti sanoa. Tai iso osa siitä. Haluan myös ihan ehdottomasti kannustaa ihmisiä kirjoittamaan sellaisille alustoille, mitkä tuntuu itse sopivilta. Sen ei tarvitse olla se some. Se voi olla juurikin joku paperijulkaisu tai vastaava. On hyvä, että on monenlaisia viestiöitä. Ja sitten toisekseen, se katsoo ne faktat monista eri lähteistä ja silloin näette vaikka perinteisesti tai jollain tavalla vaihtoehtoisesti tai näitä valmiudioita ei kannata. Jos näette virheitä, niin ottakaa yhteyttä. Mä oon useista lehdistä saanut siis ihan vaan pistämään viestiä korjattua jotain aivan täysin hämmentäviä kommentteja. Ja jos tässä on toimittajia, niin mä esittäisin teille, tai siis kyllähän tässä on toimittajia, esitän teille sellaisen toivomuksen, että siis mediaseuratessa mä törmään aika usein siihen, vaikka siis mä en ole grammatikassa enkä tilastojen kanssa, niin silti mäkin huomaan sitä, että toimittajilla on nämä asiat toisinaan aivan täysin hukusessa. Puhutaan esimerkiksi sanotaan julkisen sektorin paisumisesta, kun kyse on yksityisen sektorin pienentymisestä. Perehtykää tilastoihin, opetelkaa tulkitsemaan niitä kunnolla, koska niillä voi vaikuttaa enemmän kuin poisuuskoulua. Kiitokset päivällistä ja hyvästä keskustelusta. Keskustelu jatkuu. Mä haluaisin tuohon vielä lisätä. Mä helpotan teidän elämää. Ei teidän tarvitse välttämättä edes itse kirjoittaa. Te voitte ottaa tiedonantajan yhteyttä, jolloin tulee ammattitaitoinen toimittaja haastattelemaan ja tekemään juttua kyllä, ettei välttämättä tarvitse edes itse kirjoittaa, kunhan on jotain mielipiteitä. Kiitän kaikkia ja tässä tilassa puolen tunnin kuluttua alkaa tämä JP-Läisen mainostama rauhanpoliittinen keskustelu. Ja jos te ihmettelette, jos te haluatte nähdä eläviä kommaritubettajia, täällä on puhuttu tästä sosiaalisesta mediasta, YouTube on sosiaalinen media, johon ruvetaan videoita, niin ehditte vielä nähdä kenties vilauksen tästä harvinaisesta ihmislajista tuolla Hulkoneen huoneessa. Siellä on kommaritubettajien liitti. Onkin ainakin kolme. Ehkä ne on lisääntynyt tällä välillä. Käykää ihmettelemässä. Kiitos tosiaan kaikille.